Helsingin kaupungin orkesterin konsertti alkoi Ann Elis Hannikaisen pianokonsertolla, jonka solistina soitti Ossi Tanner. Ann Elis Hannikainen siis eli vuosien 1946 ja 2012 välisenä aikana. Ann Elis Hannikainen oli itsekin pianisti ja hän soitti kantaesityksessä itse pianoa tässä teoksessa. Tämän teoksen kantaesitys kuultiin Helsingissä vuonna 1976. Ja tuossa samassa konsertissa kuultiin myös Hannikaisen puolison Ernesto Halfterin sinfonietta. Ossi Tanneria on kutsuttu pianon runoilijaksi ja Uljaan soinnin taituriksi. Sävyvalikoimasta kyllä löytyy Uljaan soinnin lisäksi laulavuutta ja kirkkautta sekä pehmeyttä ja painavuutta. Tällaisilla sanoilla häntä on muusikkona kuvattu käsiohjelmatekstin laatineen musiikkitoimittaja Jaani Länsiön mukaan. Lapsuutensa ja nuoruutensa Ossi Tanner on viettänyt Yhdysvalloissa ja Belgiassa ja pianonsoiton hän aloitti 6-vuotiaana. Tanner on menestynyt kilpailuissa. Levi Madetoja kilvassa vuonna 2015 tuli voitto, samoin Tampereen pianokilpailussa vuonna 2017. Ossi Tanner on opiskellut Sibelius Akatemiassa Erik T. Tavaskärnän ja Matti Raikallion oppilaana ja Pariisissa Konstantin Boginon oppilaana. Näiden lisäksi Tanneria ovat opettaneet Paavali Jumppanen, Niklas Pokki ja Junio Kimanen. Tanner esiintyy niin solistina kuin kamarimuusikkona ja hän konsertoi ahkerasti sekä Suomessa että ulkomailla. Ja tällä hetkellä tätä nykyä Tanner siis asuu ja opiskelee New Yorkissa Manhattan School of Musicissa Mark Silvermanin oppilaana. Ja on täällä piipahtamassa tämän konsertin verran. Ossi Tanner vielä saapuu vastaanottamaan kiitoksia yleisöltä musiikkitalon lavalla. Sali näyttää aika täydeltä, eli hyvin on väkeä kertynyt kuulemaan tätä historiallista tapausta. Nyt saamme kuulla ylimääräisen numeron. Tulkitsemme Lauri Kankkusen kanssa Manuel de Falla'n kappaleet Nana ja Polo.
ylimääräisenä numerona kuulimme, kun pianisti Ossi Tanner ja sellisti Lauri Kankkunen soittivat Manuel de Falla'n Suite Populaire Espagnole-sarjasta osat Nana ja Polo. Nana on tällainen kehtolaulu ja Polo vähän vauhdikkaampi, kuten kuulimme. Tämä teos perustuu de Falla'n teokseen Siete Canciones Populares Espanolas, joka on laulajien suosiossa erityisesti. Ja Lauri Kankkunenhan on HKO:n soolosellisti, monipuolinen muusikko hänkin, ja häntäkin on kuultu HKO:n solistina. Manuel de Falla oli Ann-Elise Hannikaisen puolison Ernesto Halfterin opettaja ja sitä myöten hyvin merkittävä henkilö myös Hannikaisen musiikille. Joten siitä